olisi järjestetty intialaisten kolmosten synttärit, mutta Ilkka ei pääse, niin Saku, Ilkka ja minä ollaan synnytty samana päivänä, ja meillä olisi ollut intialainen kokki. No sitten tuli ensi vuosi mieleen. Silloin mulla on 50 V. Ja olen aikaisemmin vähän skitsoillut koko asiaa, mutta nyt mä ajattelin, että mä haluan tehdä kaikkea sitä, mikä musta on hauskaa. Ja silloin oli viimeisin versio oli tää, että kurssari käyttö, karaokea, futista, pingistä, saunaa. Ja nyt uusi versio, pojat breikkasi tuossa lattialla, niin kuin ne aina tekee, että mä haluankin opetella ottaa breikkauksen. Vuoden päästä mä osaisin jotain, ja sitten me tehtäisiin esitys. Voisi laittaa Agnieszkalle WhatsApp-viestiä kysyä, missä hän on.